on kaikki. Ja yksi juttu. Mene pois. Niin, jos haluatte nähdä torstaina yhdellä toisella kanavalla, niin katsokaa kanava nimeltä kanava E-tytöt, josta nyt näkee kunnolla siis. Tänne kanavalle tulee kaikkia haasteita ja siellä kanavalla näette torstaina, eli siellä näette minut tosiaan torstaina, eli huomenna, koska tänään on keskiviikko, ja se video ei varmaan tule julki silloin torstaina. Paitsi että ehkä tulee, koska mun bestikset, Eerika, Oona ja Ruusu, niin mennään nelisteen silloin Oonalle ja sitten me tehdään siellä haaste. En kyllä kerro vielä mikä. Niin. Eli sillä kanavalla nähdään torstaina, huomenna. Se haaste on mielestäni aika paha haaste. Niin me tehdään siis nelisteen niiden trampalla se haaste. Niin siis siellä näette torstaina saatte haasteen, jossa on minä ja mun 3 bestistä. Tää toi harakka tekee. No joo, en välttämättä sinne. Ja niin. Mä oon siis yksin kotona ja ei tässä nyt mitään muuta plörinöitä sen sijaan, mutta nähdään sitten torstaina sillä kanavalla. Moikka!